Rakennusohje, kierrätyskaruselli. Piirrä ympyrät neliöpalasiin, esimerkiksi mittaa hyödyntää ja leikkaa vanerista pistosahalla kaksi pyöreää palasta, joiden halkaisi on 600 mm. Kiinnitä ensin pyörät pyöreään puuosaan, joka tulee kalusteen alaosaan. Liitä kalusteeseen pylväs. Lisää puiset suorakolmion muotoiset hyllyn kannattimet pylvään alaosan jokaiselle puolelle, jotta kalusteesta tulee vakaampi. Voit käyttää tarvittaessa kiristimiä. Liitä nyt isompi pyöreä taso kalusteen yläosaan. Kiinnitä pylväsosa pyöreän ylätason keskiosaan ruuveilla, 4 ruuvia noin 40 mm päähän toisistaan. Aseta puuvarret vaakasuorasti pylvään reikien läpi. Puuvarsien etäisyys toisistaan on 40 mm. Seuraavaksi kalusteen osat maalataan tai lakataan. Kannattaa sopia yhdessä, missä kassissa on minkäkin jätelajin paikka. Kiitos, kun lajittelet.